Moro, tänään palataan Joonas kolmosen kanssa Minecraftiin. Moro Joonas, miten menee? Joo, hyvä. Hyvä, hyvä. Mitäs me sit niinku tehtäis ensimmäisenä? Vittu tää alkaa. Joo no. Kyllä tän vähän tiiäks alkaa, ei niin pahasti. Tuo vittuu sieltä saatana. Mitä helvetin Tää vittu sä teet? Siinäkö on sun uunis? Hyi. Mulla on isommat uunit. Mennäs kattele isommat uunit. Tää on vähän tämmönen isomman kokoluokan uuni. Tämmönen supersmelteri, isomman kokoluokan uuni, tiedätkö? Karhu Gamer, mitä onko sukko paikalla? Mitä vittu? Mä oon idiootti. Niin sä kyllä, ehkä sä oot idiootti, ei sitäkin tiiä. Pitäisikö se tehdä taas backeri niinku viime jaksossa? Ehdottomasti ei. Hei, kato mä sain jonkun tämmösen. Tässä on tämmönen supersmelteri, jos tiedät, tämmönen vähän isomman kokoluokan uuni. Täältä täytyy pannuhuone. Pannuhuone, tervetuloa pannuhuoneeseen. Joo, sit vittu täällä alkaa. Tulkaa tästä ulos, tästä ylös. Joo. Tässä on tää mun kämppä. Tämmönen. Mun rakentama. Toi tuolla. Mikä se on? Se on Afka ja se on mun Minecraft-poikaystävän kämppä. Poikaystävä? Tiedätkö Minecraft-poikaystävä? En. Onko se niinku semmonen ei ole parisuhde vai niinku semmonen niinku... Se on leikki, se on semmonen se on realmi-poikaystävä, semmonen pidetään perseillä ja vittu leikitään sängyssä, saatana. Mennään jonnekin muualta täältä nyt. Ei mennään aloittaa uusi survivaali. Pitäis olla 6 minuuttia, koska eiks kato vanhatkin Joonas 3 Minecraft-videot ollut 6 minuuttia. Me voitais niinku rakentaa meidän talo, tiiäks jonnekin tänne just. Sori katsoa, että saattaa vähän lagata, koska mulla on nyt vähän kämänen kone, mut ei se varmaan niin haittaa. Hyvin vittu täälläkin on kyllä. Kova. Tää on aika kamalaa pelata täällä. Bandicam aiheuttaa vähän liikaa tätä lagia. Joo. Vittu. Pitäisikö sun puhuttais vähän englantia? Okei. Oisko I don't want to very strange, tiiäks vähän soundcheckia, oisko? Hei, täällä on jonkun chestit, mitä helvettiä. Pitäisikö meidän rakentaa teeks kämppä, teeks johonkin tähän tyyliin? Täällä on tämmösiä. Mun mielestä on tähän rakentaa semmonen pieni talo. TPA sulle. Häh? Pitäisikö joku TPA suhun vai? Piist vaan, tehdään tämmönen pieni hieno kämppä. TPA. Tiedätkö pieni kämppä? Oho, mä hyväksyn vahingossa Eetis, nyt pistäis uusi. Eikö mä hyväksyn molemmat? Oho! Nyt meidän friendikin tulee tänne. Kuvataan YT-videoa. Mihin täis rakentaa meidän kämppä? Mun mielestä ois niinku tässä aika kova. Oisko niinku johonkin tohon tyyliin? Vaikka? 6-7 ihan oikeesti, Joonas. Voiko se sanoa 6-7-7? Iloinen. Oot se iloinen? Kanavan nimi. No, en mä nyt sit tiedä toisaalta. Jyksedi. Ketä se on keksi? Ei, oota hetki. Oi ei. Laitetaan täällä Eetuselle nyt Jyksedi. Vittu tää lagaa. Mä en tällä näyttää ihan hirveältä. Yeah, wonder why. Kuvat sä tällä hetkellä? Joo, no mitäpä veikkaat. Blood is not Jyksedi XD. Pikkis. Linkkaan DC kun ulkona. Joo. Haluatko jatkaa meidän talon rakentamista? Meikä käy tuolla meidän kiltapeissillä hakea vähän tuotetta. Okei. Jatka sä meidän talon rakentamista, jaksit. Mun mielestä sä oot aika hyvä varmaan siinä. Joo, kävi tossa tommonen pikku incidentti, että nyt tullaan takas täällä. Nyt mennään takas tonne Joonas kolmosen luoni. Sepre Adybyssi. Mikä sun nimi nyt onko? Noin. Nonni hieno.
Joo, no niin, pikku incidentti tohon väliin. Mitäs talonrakennus edistää? Hyi, otas tosta vähän gearia, tiiäts. Mulla on kyllä niinku, mä voisin hakea... Ei vittu, väärä kirves, oho. Jumalauta, ootas. Tosta vähän Diamond Swordia ja tommosta. Sitten mä käyn vielä tuon mun varpilla hakea vähän lisää. Käydään hakea vähän ruutia. Juu. Täältä otetaan sulla... Täällä on nyt Endreissulta jäänyt vähän Diamond Gearia. Tästä joku... Onks toi Eetonen nyt vaan joku niinku semmoinen joku random tyyppi, joka pitää vaan pyöriskää ympäriinsä? Meikö tulee antaa nää sulla vielä, niin No sä Joonas oot? Tossa on sulla tommonen ja... Tommonen ja tommonen. Joo, mut nyt päästiin pikkuhiljaa alkuun tässä salit, mä veikkaan, että tää jakso alkaa pikkuhiljaa olla tässä, niin jos haluatte jatkoa, niin pistäkää tykkäystä ja pistäkää kommenttia, että mitä Joonas Kolmosen pitäisi sanoa seuraavassa videossa, koska se varmaan tarvitsee ideoita. Siihen saakka se olisi moro moro.